se vaan, siis ne on valmiina. Ne. Syömäkelpoiset. Mä luulin, että kaikki vittu klusterit on saatana pois nyt. Ei oo. Okay. That makes sense. Ei herkullinen harppoja. Kaikista syöneistä on syömäkelpoinen ja myrkyllinen verran. Niin tietenkin. Mun tietääkseni ainakin. Popping, seething, molding. Yes. Niin mäkin. You're just horny. Hei! Oi. Don't call me out like that. Holy. What? Hello, lady. That is his mother. I'm MILF, I see. Bro! Tää on vitun nuori. Perkele, miten voi olla näin vitun monta suitkeisseja eikä yhtäkään vitu kanonaa? Ei vittu. Yes! Viimeinen keissi. Se oli ihan hyvä kohtaamista mä ammuin itteni kyllä. Se kyllä vaikutti pikkusen loppuvuosi siinä meissä kohdalla, että toivottavasti mä silti onnistun lentämään pidemmälle. Mut mä kerran tipuin tolleen, tai osuin vittu ylätekstura tai yläbarrieriin johonkin vittu. Niin sit jossakin tässä. Sit siinä tipuin, käytin hiili ton hitin ja sit sen jälkeen toi vittu menee sivuun. That ain't nice. Okay. Tää olen sanomassa, että pääsin kalderaan asti vaan juoksemalla siellä alaan kautta pitkin. Opiks Mesa? Caldera! The peak! Kuin vitun kauan aikaa mä tipun tässä. Minneköhän sä tiput? Alas. Mikä toi on? Se on varmaan piikki. If that's the peak, then where are you falling? Somewhere behind the peak. Oh dear. Yeah, that's the peak. Ah. You're gonna drop into the water. Yes. Or somewhere. Am I not gonna hit the ground? Did I fly over the fucking map completely? I might have flew a bit too far. Well, can I just light the flare and... Come rescue me, guys. Oh dear. That taisi toimii vähän...
Escape the island without taking fall damage. Insane. Escape the Speed island. climb. That's good. Jeez, I plummeted down. -3765 metriä.